Aika monella lähtijällä on ruotsinkielinen sukunimi, joten heidän muuttonsa on varmaan helpompaa kuin niiden asutustilallisten jälkeläisten, jotka lähtivät pakon edessä. Eikö sitä takavuosina laulettu jotain 20 Verotus on silloin oikeudenmukaista, kun se huomioi veronmaksukyvyn. Suomessa on valitettavasti siirretty vahvasti tasaverojen suuntaan. Tavan kansalainen ei arvonlisäveroa pakoon pääse, kun ostaa ruokaa, eikä autoa tankatessa polttoaineveroa voi kierrättää Luxemburgin kautta. Varaa verosuunnitteluun ei ole silloinkaan, kun sähkölasku kolahtaa postiluukussa. Köyhä maksaa aina kaikesta täyden hinnan. Suomen valtionvelan taso ei vielä ole niinkään korkea kuin monissa muissa kilpailijamaissa. Meillä on ihan oikeasti vielä elvytysvaraa. Oikein kohdennetut